Terve! Talonmiespalvelu, puutarhapalvelu jatkaa matkaa ja Pyhäjärvi jää vasemmalle moottoritielle. Siirrymme navigaattorin opastamana kohti Pirkkaa. Yhteystiedot videolla ja blogissa talonmiespalvelu@gmail.com käytettävissänne arkena sunnuntaina vuorokauden aikaa kysymättä, kun käteistä on 50. Alkava tunti plus siirtymäkulu. Ei muuta kuin oikein mukavia talvipäiviä, kevätpäiviä, kesäpäiviä palveluksessanne. Kunnon kantopalvelumies. Katse kohti tulevaisuutta, valkoista tulevaisuutta. Vielä lumihanget jossain pilkottaa. Erkanemiskaista tulossa. Mutta se on moro.